Tämän päivän evankeliumi on Johanneksen evankeliumista ja luvusta 17. Nousemme näitä Jumalan sanoja kuulemaan. Jeesus rukoili ja sanoi, Isä, niin kuin sinä lähetit minut maailmaan, niin olen minäkin lähettänyt heidät. Minä pyhitän itseni uhriksi heidän tähtensä, että heistäkin tulisi totuuden pyhittämiä. Minä en rukoile vain heidän puolestaan, vaan myös niiden puolesta, jotka heidän todistuksensa tähden uskovat minuun. Minä rukoilen, että he kaikki olisivat yhtä, niin kuin sinä, Isä, olet minussa ja minä sinussa. Niin tulee heidänkin olla yhtä meidän kanssamme, jotta maailma uskoisi sinun lähettäneen minut. Sen kirkkauden, jonka sinä olet antanut minulle, olen minä antanut heille, jotta he olisivat yhtä, niin kuin me olemme yhtä. Kun minä olen heissä ja sinä olet minussa, he ovat täydellisesti yhtä, ja silloin maailma ymmärtää, että sinä olet lähettänyt minut, ja että olet rakastanut heitä, niin kuin olet rakastanut minua. Tämä on pyhä evankeliumi. Oikein hyvää äitienpäivää jokaiselle äidille ja varsinkin omalle äidilleni ja lasteni äidille Sarille. Minua on siunattu elämässäni uskomattoman vahvalla ja rakastavalla äidillä sekä lapsieni äidillä. Olen usein ja saan vieläkin usein ihmetellä elämässäni oleville äidille Jumalalta saatuja kykyjä. Hyvä, rakastava ja varma äiti on siunaus, josta kiitän Jumalaa. Kuitenkaan oma äitini, vaikka kuinka paljon häntä arvostankin, ei ole ilman vikoja. Äitini on tuonut maailmaan heikon ja synnin tahraaman pojan. Tämä ei kuitenkaan ole ainoastaan minun äitini ongelma, vaan kaikkien äitien tai oikeastaan kaikkien vanhempien ongelma. Tässä tuotantoketjussa on jokin vialla. Olisi kuin kulho tai maljatehdas valmistaisi valmiiksi rikkinäisiä ja heikkoja maljoja. Näiden arvo on siis valmistuessaan erittäin vähäinen, sillä tämä kulho tai malja ei edes kykene täyttämään tarkoitusta ja pitämään aamupala banaanijugurttia itsessään. Näin on myös ihmisillä. Vaikka kuinka arvostettu tai omasta mielestämme puhdas ihminen olisikin, niin jokainen meistä on syntyessään perisynnin vallassa, syntyessään henkisesti jo kuollut. Tämän päivän evankeliumiteksti kuitenkin avaa meille rikkinäisille, käyttöön sopimattomille kulhoille lohdutuksen. Jeesus rukoilee isältään meidän ymmärryksemme ylittävää asiaa. Että me olisimme yhtä niin kuin isä ja poika ovat yhtä. Tämän yhteyden, joka on isällä ja pojalla, on poika jättänyt meille. Meille on annettu Kristuksessa Kristuksen kirkkaus, yhteys hyvään Jumalaan. Meille lahjoitettu kirkkaus on täydellinen, hyvä ja voimakas, vaikka me lahjankantajat ja todistajat olemme heikkoja. Tämä onkin uskomattoman lohdullinen uutinen. Olemme heikkoja ja rikkinäisiä, mutta silti tämän kirkkauden lahja on meille annettu. Heikoille ja rikkinäisille astioille on annettu kallis sisältö. Eikä sisältö vuoda pois tai astia hajoa, vaan tämä kirkkaus pitää sitä kasassa ja yhdessä ja luo rikkinäisistä astioista suuren kokonaisuuden. Ihminen syntyy lihasta, Jumalasta vieraana, perisynnin kahleissa avuttomana, kuolleena ihmisenä. Mutta minä ja perheeni saimme eilen tässä salissa todistaa, kun rakas tyttäremme herätettiin eloon Jumalan hengellä. Tyttärellemme lahjoitettiin kasteessa yhteys Jumalaan. Hänet otettiin Jumalan lapseksi, vapaaksi synnin vallasta. Hänestä tehtiin uusi luomus, uusi ihminen, sillä hänet koettiin Kristukseen.
Hänet kutsuttiin seuraamaan Kristusta ja hänen hyvää tahtoa. Kaste ja uskon lahja on meille muistutus ja todiste suuresta täydellisestä rakkaudesta. Yhteytemme Jumalaan ja toinen toisiimme on juuri rakkauden tähden meille lahjoitettu. Pyhä uhri Kristus, joka meidän syntisten tähden uhrattiin, on sydämeesi lahjoitettu. Ei koska olisit sen ansainnut, vaan koska Jumala rakastaa sinua. Pyhä henki, joka kasteessa sinun on annettu, on täydellisen rakkauden henki. Kristus ja hänen ristintyönsä on täydellistä rakkautta, jonka esimerkkiä meidät on kutsuttu seuraamaan. Kristityn on usein hyvä pohtia suhdettaan kirkkoomme, varsinkin nykyaikana. Ja tarkoitan tällä sitä, että kristityn on hyvä kysyä itseltä, että rakastanko minä kirkkoamme? Rakastanko Kristuksen elävää ruumista ja sen jäseniä? Päivän evankeliumitekstissä Jeesus rukoilee meidän olevan yhtä, niin kuin isä ja poika ovat yhtä. Isän ja pojan yhteys ja suhde perustuu rakkauteen, joten meidän yhteytemme kirkkoomme ja sen jäseniin tulisi heijastaa tätä samaa suhdetta. Meidän on siis pyrittävä vilpittömästi rakastamaan kirkkoamme ja sen jäseniä, niin kuin isä rakastaa poikaansa ja niin kuin Kristus on meitä rakastanut. Tähän meitä Kristus kutsuu. Hän kutsuu rakastamaan jopa silloin tai oikeastaan ehkäpä juuri silloin, kun se vaikuttaa vaikealta. Eikö Kristuksen kutsu rakastamaan ja pysymään yhtenä juuri tule merkittäväksi silloin, kun rakastaminen ja yhdessä pysyminen tuntuu haastavalta? Eihän rakastaminen ole silloin vaikeaa, kun olemme samaa mieltä ja asiat ovat kunnossa. Uskomme tuoma yhteys on voimakas ja saa aikaan Jumalan tekoja. Ja näin tapahtuu juuri Kristuksen elävänä ruumiina. Ja näin tapahtuu, vaikka me emme tätä yhteyttä välttämättä näe tai siihen edes paljonkaan uskoisi. Varmaankin tästä syystä sielun vihollinen haluakin yhteyttämme myrkyttää. Ja tehokas keino tähän on jäsenten mielien myrkyttäminen. Voimme olla varmoja, että syy täydellisen yhteyden epäonnistumiseen on saatana, synti. Syntisyytämme peittää meidän kykymme havaita jumalallista täydellistä yhteyttä keskenämme. Mielessämme asuva synti voi hämärtää ajatukset oman harhaisen viisauden merkittävyydestä suhteessa Jumalan viisauteen. Mikään ei ole kristilliselle kirkolle vahingollisempaa kuin oma viisaus. Mutta myös yksi yhteyttä hajottava tie, josta apostoli Paavali varoitti ja jolle jokainen kristitty on valitettava altis, on vertailu. Toisten kristittyjen katsominen alaspäin tai ylöspäin voi johtaa oman tai toisen uskonlahjan vähättelyyn tai jopa sen kieltämiseen. Myönnän nyt jotain, mitä en suunnittele ikinä enää myöntäväni ääneen. Minun isoveljeni voittaisi minut painiottelussa. Tähän tulokseen on tullut viime aikoina. Tämä ei sinänsä ole häpeä, sillä minun isoveljeni on harrastanut pitkään brasilialaista jujitsua ja lukkopainia ja on valitettavan taitava näissä lajeissa. Mutta lohdutankin usein itseäni ja kolauksen saanutta painitaitoani sillä, että en ainakaan häviäisi siskon miehelleni. Tämä ei ole totta. Hän, kuten isoveljeni, on näiden lajien kova harrastaja ja hän viikkaisi minut kasaan kuin kasapyykkiä. Mutta itse saan vahvistusta ja lohdutusta omaan käsitykseeni painitaidoistani
siitä harhaisesta ajatuksesta, että en ole ainakaan yhtä huono kuin siskonmieheni. Mutta tekeekö se, että kerron itselleni, että en ainakaan ole yhtä huono painija kuin siskonmieheni, minusta yhtään parempaa painijaa? Valitettavasti ei ole ainakaan vaikuta siltä. Uskomme vahvuus tai sen olemassaolo ei tule vertailemalla tai erottelemalla itsemme muista kristityistä. Kun ajattelen tai keskustelen muiden kristittyjen kanssa kirkostamme tai sen jäsenistä, keskitynkö etsimään sitä, missä ei pysytä Kristuksessa, tai kuinka heikosti joku pysyy hänessä? Vai keskitynkö siihen, missä Kristus on? Sillä ainoa todellinen vertailu on siinä, onko Kristus meissä vai ei. Oletko elossa vai oletko kuollut? Vaikka me emme ole täydellisesti yhtä Kristuksessa, silti Kristus on täydellisesti meissä. Kun Kristus on meissä, hän on meissä täydellisesti. Tässä ei ole välitiloja tai kompromisseja. Kristuksen kirkkauden kantajia ei voi erottaa Kristuksen ruumiista, kuten Jumalaa ei voi erottaa Kristuksesta. Olemme yksi ruumis, yksi olento. Yhtenä olentona oma ja toisen jäsenen synti on meille kaikille kipu, suru ja murhe. Tämä tuo myös lohdutusta, sillä kun sieluvihollinen hyökkää yhtä Kristuksen ruumiin jäsentä vastaan, niin silloin hän hyökkää myös muita jäseniä vastaan sekä itse Kristusta vastaan. Vuosia sitten suoritin varusmiespalvelusta ja odotimme ryhmäni kanssa pääsyä ampumaradalle. Seisomme kylmässä pakkasessa rivissä ja vieressäni seisoi kuopiolainen alokas Tossavainen. Jalkojemme juuressa huomasin jonkun jättämän likaisen eväsleivän ympärillä olleen kelmun. Ajattelin, että kuka pömpelö on jättänyt tuon roskan tuohon, saisi tulla keräämään sen. Sitten kuulin sivustani alokas Tossavaisen äänen, joka sanoi vahvalla kuopion murteella, kato roska, ei ole minun, mutta otetaan mukaan. Sitten todistin, kun alokas Tossavainen otti pois ja muissa vanhoissa eväsleivän jätteessä olevan kelmun käteensä ja tunki sen omaan taskuunsa. Ihmettelen tätä vieläkin. Ei olisi minulle tullut ainakaan ensimmäiseksi mieleen ottaa jonkun toisen pojalle juuston ja leikkelepaloille kuorotettua kelmoa omaan taskuun. Mutta olisiko tässä pieni esimerkki siitä, mitä kristittyjen yhteys voisi olla? Kannamme toistemme syntikuormia kuin olisi meidän omiamme. Minun ja toisen kristityn heikkous on meidän kaikkien kristittyjen heikkouksia. Meillä on Kristuksen mieli, ja Kristus rakasti meitä niin paljon, että otti meidän heikkoutemme, syntisyytemme, epäuskomme kantaakseen. Tässä ihmeellisessä rakkaudessa olemme yhtä. Meitä ihmisiä yhdistää synti, mutta meidät Kristuksen omat tuo yhteen, Kristuksen rakkaus. Kun kannamme toistemme kuormia, toistemme syntejä, epäuskoa ja synnin haavoja, silloin toteutamme Kristuksen lakia. Emme valitettavasti ole silti täydellisesti yhtä. Tämä on osoitus syntisyydestämme ja heikkoudestamme. Heikko aste on yhä siis heikko. Mutta meillä on yksi, joka on kyennyt täydellisyyteen ja on täydellisesti meissä. Kristus asuu täydellisesti uskovien sydämissä. Meidän yhteytemme ei onneksi ole, mitä me olemme, vaan mitä meissä on, mitä meille on annettu. Meille on annettu Kristuksen kirkkaus, yhteys Jumalaan, joka kertoo meille, syntimme on anteeksi annetut.
Pyhä uhri Kristus on minut lunastanut perilliseksi iankaikkisuudesta. Olemme nyt Kristuksessa kelvollisia Jumalan edessä, eikä synnillä ole meihin valtaa. Ja ainoastaan tämä Kristuksen pyhyys tekee meistä kelvollisia. Rakastakaamme siis kirkkoamme. Vaalikaamme sitä. Rakastakaamme sen kaikkia jäseniä. Pyrkikäämme edes tähän. Sillä jos emme ajatuksin, sanoin tai teoin edes pyri vilpittömästi rakastamaan, niin emmekö ole silloin jo sydämessämme luovuttaneet sen kutsun suhteen, mistä Jeesus rukoili. Jeesus rakasti. Jeesus ei luovuttanut. Pyrkikämme mekin siis rakastamaan, ja me emme luovuta. Me emme luovuta, vaan rakkauden hengen johdatuksella pyrimme kaikissa mahdollisuuksissa luoda ja vahvistaa yhteyttämme, koska Jeesus ei luovuttanut. Hän loi ja yhä vahvistaa yhteyttämme, ja tämä on hänen hyvä tahtonsa. Kantakaamme siis toistemme kuormaa ja epäuskoa, kuin ne olisivat omiamme. Voimme vain rukoilla, että kun me itse tarvitsemme apua epäuskossamme, meitä kannatellaan eikä päästetä irti. Vaikka lahjan kantajina olemme heikkoja ja pimeydessä eksyisimme, meille on annettu tämä lahja sydämiimme, ansioton rakkaus, valo pimeyteen. Tämän valon heikkoina todistajina saamme yhdessä viedä valoa pimeyteen, kutsua muita pimeydestä valoon, kunnes kuten valon tuoja meidät kirkastetaan täydellisesti ja saamme olla täydellisessä yhteydessä suuren Jumalan kanssa. Kristityn todellinen tunnus on se, että Kristus on meissä. Tämä tunnus tekee meidät yhdeksi. Sekä jos pysymme hänessä, tämä tunnus tekee meidät kerran osallisiksi taivaan perinnöstä.